Ensimmäinen ilta jatkuu. Juho on löytänyt puutteita ja modaamisen tarpeita vaatteista. Mitä sä nyt oikein teet? Mä sahan tämmöstä insinöörin neron leimausta, laittaa vaatteisiin tämmönen narru, joka roikkuu tässä. Sen voi siis jotenkin sitoa näihin kahteen reikään, kiristää lahkeita, mutta vittu kun ei kiinnostu kiristää näitä lahkeita, joten päättelin laittaa sen vain pois. Varusteisiin riitti se 80 euroa niukin naukin. Meillä on päällä tyyliin pari paitaa alla. Paksut takit, housujen alla ei oo mitään ja sukat. Siitä ei nyt tainnut tulla sitten yhtään mitään. Ei, toi on ainakin kestävää toi naru tossa. Mä vaan jotenkin yritän se kiepauttaa tosta jalan ympäri. Mitenkäs nyt tää vuorostossa sulla toiminut? Onko sulla kylmä? Mulla ei kyllä itse asiassa yhtään erityisen kylmä. Mä varmaan tossa kameran tärinnästäkin jo pikkusen huomaa. Mua paleltaa pahasti. Mulla on näpit aivan jäässä. Hanskat ois ollut tietenkin melko mielenkiintoinen vaihtoehto, mutta ei enää se budjetti sitten riittänyt. Meidän olisi pitänyt varmaan käydä Uffin kautta. Päädyin kuitenkin tupakkaaskin sen sijaan, että olisi otettu. Hieno investointi, Pasi. Niin, no se on sentään tämän työllisyyden tappaja. Me ollaan nyt oltu täällä semmonen kuutisen tuntia rapiat. En mä oikein tiedä, että mitkä tässä on fiilikset. Tää kylmyys ja toi kirjastokeissi oli jo vähän sellainen, että mua rupee pikkuhiljaa jo tää meininki hajottamaan. Niin, mä oon yrittänyt vähän skauttaa tästä, mistä voitais yöpyä. Eli se on ihan selkeä haaste meillä löytää semmonen paikka, missä voisi yöpyä. Että ihan vaan pointtina myös, että nää hiero aika paljon mun jalkoja, että mun pitää pitää tää sukka taas. Että näistä lähtee ikään ikävät jäljet näistä kengistä, kun nää nirhaa tosta. Ei siinä nyt on vielä. No ei siinä näe mitään, mutta ei. Luotan sun sanaa. Ei oo tullut, kun mulla on ollut näin sukat päällä. Mutta kyllä mä veikkaan, että jos me niinku muutamia kilometrejä käveltäis, niin ois jalat aika niinku rikki vaan siitä, että nää on niinku liian suuret mulle. Tällaista elämää elää noin 8000 ihmistä joka päivä Suomessa ja puolet niistä, yli puolet täällä Helsingissä meidän seurannamme. Eiköhän olisi kohta aika siirtyä tuonne keskustan puolelle. Joo, Töölön siellä kirjastossa varmaan ollaan, vielä jotain paikkoja. Ollaan jääty tähän Töölön kirjaston uudelle hetkeksi rentoutumaan, mutta määränpäämme on toisessa suunnassa. Laittaisi vaikka kahville lämmittelemään. Joo. Eiköhän näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.